No niin, terve taas kaikille, niin kuin näette, mittari juoksee, rahat lypsettää meiltä pois ja täällä ollaan taas. Niin kuin näette, ei ole tullut tikkoja tänne tauluun tai tähän julisteeseen, eli tässä niin kuin vähän on tälle afkinut jopa ja nukkunut, täällä vähän juossut ympäri talloa, niin että tulisi paska keikkaa, mutta eipä niitä ole soitellut nyt kukkaan, niin mutta yksi henkilö. Häh. No nyt se soittaa on sitten. No terve. Joo. Tosissaan yksi henkilö soitti tuossa aikaisemmin. Silloin en auttanut videoa, koska ajattelin, että se on niinku ihan normaali paska kaiva, mutta se oli Jokke. Jokke soitti, että tulee muuttohommiin. Niin lähetäänkö sinne päin tänään? Rakas Jokke muuttaa nytten sinne ylälle. On se kyllä mukava homma. Tarvittaan kyllä muuttokalliat. Tämä myös on hyvä homma, koska tästä saadaan hyvät rahat. Semmonen, oliko se jotain 6 tonnia, jopa 5 tonnia, mitä tästä sai rahaa, niin sen avulla sitten minä saan käytännössä maksettua minun velat pois. Eikä olekin hyvän kuulosta juttua, mutta nyt lähdetään. En tiedä, onko se tähän aikaan vielä paikan päällä, mutta se soitti tuossa tiistaina päivällä, eli en käynyt lähteä silleen iltapäivästä vaan liikkeelle, vaan haluan lähteä tälle aamusta, niin saadaan päivävalossa tehdä kaikki. Käänny. Ja tosissaan otin tämän rekan ja tämän hiasin tänne kotipihalle. Viime jakso on tuo rekka ja sen ilmaan pukittamaan ja ja muuten vaan tää hiase ei löydetty, tai niinku minä en löytänyt tää mistään, niin mä ajattelin sitten ottaa ne tuosta tuolleen huitamaan tuohon kotipihan ja ottaa kulkupelejä tähän tähänkin jaksoon sitten. Mutta joo, tänään muuttohomma. Ensi jakso on varmaankin. Ja uskoisin, että täytyy soittaa monta kertaa niistä kaivoista niinku putkin. Eli ensi jakso on tulee työjakso varmaan. Niinku työjakso voi enää pilata, että tulisi päivitystä. Tähän kyllä kaikki toivoa, että tulisi ottaa pientä, niin ei tarvii kaivoja tyhjentää. Mutta semmoista se on. Ollaan jo kohta perillä. Jäikö ai niin, sitä pitää monta kuormaa viiä. Niinku viimeksi tällä hiasella vei, niin menikö mulla 3 kuormaa jopa. Joo, mutta mulla on yksi villikortti tähän vielä. Nimittäin tuolla korjaamollahan on traktori siellä ja traktori on myös se peräkärry siihen, niin nää käytännössä saa sillä niinku vietyä muut. Jos mä niinku nyt vien tällä eka kuorman, pikku laatikot sun muut patjat, sitten vien traktorilla huonekalut. Niin jos saadaan 2 kuorman, niin se on hyvä homma. Tosi hyvä homma olisi. Nyt mennään tätä täältä näin. Toivon mukaan ei tule tuota junavuoroa nyt tää aikaa. Se olisi niinku kauheita, jos tulee persiisen junaa tuolta. Tuolta ei ainakaan tulee. Peli näyttää hyvältä, joo. Kereettään mennä. Oho, nyt oli väärä näppä. Mennään tähän ihan junaa raiteelle, niin ei tule suole päin missä kohin mennä vahingossa. Joo, tuolla se Jokki varmaan oottelee pihamaalla. Ja kyllä oli se kilju, mikä sai sen niinku muuttohommi, se niinku humala päässä ja sit tulla päätti ostaa asunnon. Se voi olla mahdollista. Tai siitä tuli ero sen Akan kanssa taas. Elä. Mene suolle. Voi samperi. Peräjärven potka sentään nytte. Ja juna tulee. Joo. Nyt pitää sitten tälleen tämä saa tonne raiteille takaisin. On muuten pitkä matka. Ja sitten niinku ei. Mutta nähdään tuolla pihalla, kun mä saan tämän hiasentaa pois. Joo, tuossa päätin vähän käyttää huijauskoodia, koska se oli aika niin syvällä se, niin mä en saan ostanut mitenkään pois tuntiin, niin otin niinku vähän apukeinoja käyttöön, mutta nyt nähdään. Mitä Jokke sanoo? Kuunnelkääpä tarkkaan. No päivää. Perkele ku... kävi niin, että mä nostin tossa televisiota, niin
selkä jotenkin miksahti. Ai samperi. No, en tiedä. No en minäkään tiedä. Jos sä voisit mitenkään... No niin voi, minä kantaa, sä maksat jotain. Kyllä ei. Aika hiljaa kyllä puhuu tämäkin. Mä näytän, missä mä asun siellä. Kylälle, okei. Okay. Mä etän jokke muuttaa kylälle. Okei, oikein hyvin maksaa. No niin, et sä mitään sitten, onko meillä polttoainetta, on. Joo, eli tässä on meidän muuttokuorma sitten. No niin, eikö voi tuon laatikota nyt kyytiin. Ja sitten haetaan tuolla traktorin kanssa se viimeinen kuorma. Tämä on niin ihan hyvä tapa tälleen viiä sahaa ehkä kahdella kuormalla. Tällä on kuitenkin niin paljon tavaraa, että... Sitten jos tuon tunkelijan täyttä, niin se on riski, että ne tippuu sitten pukit tätä pois kyyvistä. Tämä ehkä on niinku paras keino tehdä. Laatikot tällä. Ja muut tulla traktorilla. Sitten traktorin koppingin saa jonkun pikku tuolin tai jonkun. Hei, menehän nyt sinne. Oikein muuttomies. No niin, elää sitten rikon mitta paikkoja. Hetkinen. Oi, kiljua löytyy. Nonni. Ei maista täältä muuten. Aha. Okei, eli no, sen voisi sillä paikan päällä tämä antaa jokelle. Sahan pikkusen vaikka polttonerahoja tästä. Elä, sinä et juhtata sitten pois. Noin, se on siellä. Ja hommat jatkuu vaan. Tämä on niin ihan hyvä tälle savelle tekee hyvää, koska jokke muuttaa tätä metästä pois. Kuitenkin kylällä tullaan liikkumaan aika paljon. Ja on hyvä, että jokke on sen lähettyvillä. Ja sitten se jokke myös pitää tätä juhlia. Kaikki tietää niitä pirtujuhlia. Se on niin hyvän näköistä, kun se juopi sitä pirtua muiden ukkojen kanssa. Ja jos itsekin saisi vaikka maistiaiset. Noin. Näyttää tosi nätillä nyt tämä lastaus täällä. Joo. Eikö vaan laatikkoa kyyttiin. Sano mummo lumessa, hehe. Siitä noin, sitten mennään tätä kontista ulos. Ja niinku laitetaan täältä sitten seuraava laatikko. Tai tehdäänpä nyt tästä, että laitetaan tässä kyleessä tälle. Tälleen varovasti, tosi niinku nätisti. Ei. Aha, minnekä se? Eikö jäisi tuohon? Näet, että se on säätänyt pois. No se on hyvä nytte. Nyt vaan kontti auki. Hei. Mistä nyt ei taaskaan pysy auki? No niin, nytte. Vielä on 3 laatikkoa. Ne mahtuu tähän kyllä. Niin kuin näette, tosi helposti vielä. Tähän ottaa muutakin tuo vaikka patiaa, petauspatiaa kyyttiin. Näin, vielä 1 laatikko. Ja sitten niinku traktorin lavalle mahtuu kyllä. Nämä aika helposti. Kyllä. Saahan 2 kuormalla. Uin. Näitäkin on 2, okei. Okay. Hei, sulla on muuten nyt Eukon patja otettu mukaan. Ei se mitään sanoa. No ehkä se on jokei ostama ollut, niin se haluaisi myös pitää itsellänsä. Nyt tämä niinku... No se on siinä hyvä, noin. Tämäkin... No se ei tule taakse, mä oon, koska tuo kontti ruppee pukittamaan. No niin, nyt, onko se vielä... Eikö mulla nyt puuttuu tästä ikkuna? Jumala, tämä tuonne taakse. Nyt elää niinku ruppee pukittamaan, kiitos. Aika tiukille menneen. No, saatiin kiinni. Joo, äkkiä ovet kiinni ja... 4 tuolia, TV-taso, ruokapöytä, sohvapöytä, tämmönen peruskirjoituspöytä, ATK-pöytä, nojaa tuli tämmönen. No TV kyllä voitais ottaa vielä jalkotilla, jos se menee. Joo, se pysyy siinä kyllä. Nyt lähetään äkkiä kylälle päin.
No niin, laitetaan vyöt kiinni jokin, et sitten matkalla kuole, jos sattuu jotain, mutta nyt mennään kyllä tosi varovasti tonne perille. Ei mitään semmosia mehtäajoja, vaan ihan varovasti. Ja sitten nähdään taas tuolla kylällä. Eli nyt tässä kipataan ajomatkat pois, koska mun tulee liian pitkä video. Ja liian tylsä sitten. Täällä sitä ollaan vaan perillä nimittäin. Ja nyt taas kuullaan jokeen kuuluisat lausahukset varmaan nyt, että ei pysty kantamaan. No niin, joo joo. Eikö se ole hieno näkymä? On. Oho, sähän lähti. Voitko puhua vähän kovempaa? Mä en kuule mitään. Kana kaikki tuli sisälle, niin mä en sitten katso niille paikat. Joo, katsotaan paikat ja maksetta. No niin, hyvä. Nyt lähdetään sitten lyömään kamat sisälle. Eli nuo laatikot vaan kyyvistä pois ja sitten lähdetään hakemaan se traktori ja viimeinen kuorma. Ja sen jälkeen ollaan jo jakson lopussa, eli voidaan sanoa heipat kaikille sitten. Ja tänään se myös tulee sitä isojalan seikkailua. Ja niinku, mulla on siinä niinku tekemättä vielä, että niinku mä oon sen läpi jo pelannut ite, mutta en kerro mikä on se lopputulos, mutta sitä saadaan vielä pari jaksoa. Semmonen tunti on nyt nautittu siitä yhteen putkeen, niin jos se leikkaa vaikka kahteen jaksoon ja uppaa, niin sitten ihan hyvää tulee. Sitten saadaan yksi sarja päätökseen sitä kautta ja outlastikin varmaan alkaa lähentyä jo. On ainakin jo puoliväli oltava. Ei se nyt niin pitkä peli oo. Joo, muutama laatikko. Ne vaan ikkunan läpi. Aha, ei voi jokia käydä kuin tuosta kaattaa. Niinku tolleen tyrmätä. On kyllä aika sotku tässä. No. Sinä itse rupeisit muuttamaan, niin sinä myös siivot kaikki alat paikoille. Minä en sinä hommassa auta. Minä olen tällä muuttomiehenä, kun tuolla on selkä paskana. Jokeilla on selkäkipuja nyt, kun ei ole viinaa saanut. Ja sitten Eukko vei niinku säästöt, käteisvarat, niin ei muista missä salkku on. Pitää saa viinaa, että ruppee muisti pelaamaan. Noin, sinne vaan ikkunan läpi. Ja viimeinen laatikko. Se oli kyllä nopea purku nyt tässä. Ja meni vain pari minuuttia ja ovet kiinni. Jokke nähdään kohta. Minä hän uuden kuorman tuolta. Nyt tämä kiljukki voi sitten jää tähän oottamaan. Etkä juo sitä sitten. Jo hevosen kuusta. Elä juo. Nyt se ei sitä ainakaan juo. Ovet kiinni ja nyt lähdetään sitten tota hiekkaa pitkin menemään. Siitä on lyhyt reitti. Eli nähdään taas muuttokuorman kimpussa jossain kohin. No niin, täällä ollaan jo. Oho, oli lähellä kuolema nytte. Lalalalala. Ja niinku näet, jolla jostain sieltä kiljupönttö on tuollakin. Aika jännä juttu, tämä on ilmeisesti joka paikkaan. Mutta tuo voi olla tyhjä tuossa ja jano on kyllä kovaa, mutta tuolla on mulla kaljapäkki. Oi. Eli eikö vaan tänne viimeistä kertaa tännekin romupihalle ja nyt te tsekaataanko tämä, onko se aito, eikö se on tyhjä, no tyhjäkin kelpaa mulle. Nyt eikö tätä otetaan vähän jano juomaa ja tuon nälkäkin kasvaa, niin täällä on helppo nälkäkin vie vähän pois. Kyymihin kaljet tähän väliin. No niin, ja nytten sitten. Toivon mukaan sitä mä en enää kyyvistä niin sille helposti. Niin kuin, että jos mä ajan tuolla hiekkätällä, niin mä pomppii yksitellen pois. No, mennään varovasti, niin se toimii. Ja ainakin tuota tietä pitkin ajetta, niin ei varmaan kanssa tuu mitään. No, tämän tähän. Sitten kun mä ajan, mä katson kukaan taaksepäin, että ne ei vaan tippu. Jos tippu, niin mä sitten osaan pysähtyä. Noin, otetaan. Ai, nyt jumperi. Traktori pääs pakkoon. Nyt on pakko vähän tuota siirtää. Meni liian kauaksi.
Nyt tämä liikkuu takaisinpäin. Aha, no antaa valua. Painu vittuun saa. Tämmönen muuttohomma tänään. Tällä niinku haamuajia traktoria. No niin, ja puu tuli tosta läpi. Hyvä tämä tänne, jos se pyssy. Kyllä. Eikö vaan tänne kyytiin taas. Ai. Vähän on niinku kurkkukippeä jostain syystä. Ettei vaan tulisi uudestaan kippeeksi tässä. Olisi niinku verenmaku suussa. Aika niinku jännä juttu. Niin. Se on siinä hyvää. Eikö vaan loput kyytiä menoks. Näin, tämä niinku joutaa vaikka tuohon reunaan. Ja taas liikkuu. Mitä? No niin nytte. Näköjään tuo parkkijarru petti meidät ja lähti liikkeelle. Ja sitten tämä kun osuu tuoli, se saattaa irrottaa sen jarrun. Se voi olla mahdollista. Noin. Nyt ei ole väliä, että mihin mä laitetaan, koska nämä mahtuu kyytiin helposti. Ei ole silleen niin tarkka. Tämä vaan tuohon. Alla on se kiljupönttö, no ei se haittaa. Sitten jokin tämä legendaarinen kesäkalustus. Tämmönen halvin muovipöytä, mitä löytää kaupasta, halvin tuoli. Mutta näissä on hyvä ripiä kiljua. Ja juna tulee taas. Sitten nämä ruokapöydän tuolit. Nyt tämä niinku muutto on mennyt tosi hyvin, jos vertaa siihen ekaa kertaa, kun muutettiin. Sehän meni ihan niinku pieleen. Piti varmaan niinku 3 kertaa hiasin kanssa hakkeja. Sitten vielä siltikin ihan tavaraa. Jos ei ihan väärin muista. Mutta tämä on hyvä tapa. Hoitaa tämä homma tälle alta pois. No vielä kyllä voi kuusta, jos tämä nyt ei toimi. Näyttää kyllä hyvältä. Niin laitetaan tämä tuoli vaikka tuohon noin. Vielä 2 kappaletta. Sitten saahan palkan maksu, jes. Kyllä. Kannattaa velat maksaa pois. Niin tulee hyvä mieli. Tämä lyhyvän tähän näin. Tämä kiinni, sitä ei ota eikä tuo ottaa pois. Se on vähän niin turhan korkealla nytte. No niin, se on siinä nytten muuttokuorma numero 2. Ja nyt lähdetään varovasti kohti kylää, raittia ja jokeen kämppää. Ai niin, meillä on jarru päällä täällä. Kyllä, tämä liikkuu tosi näppärä. Sitten vaan seurataan, että miten nämä tippuu. Tippuuko kyyvistä vai ei? Niinku pikku pompusta sun muusta. Eikö vaan korkeat vaihteet päälle ja menoks. Ja niinku voi olla, kun ne puutkin laittaa, ne niinku jumittuu tuonne, että ne välttämättä nuokaan voi tippua tuolta, vaikka kuinka lentelee tällä. Mun seurataan tilannetta vähän aikaa. Joo, hyvältä se näyttää. Nähdään tuolla kylällä viimeistä kertaa, otetaan rahaa taskuun ja savetetaan peliin. Joo, vihdoinkin. Voi sanoa, tämä traktori on kyllä niin hidas tuolla tiellä, että huhhuu. Se menisi nukahtaa rattiin, kun tuolla vaan körrytteli ja ei niinku maisema ei vaihu. Ja... Mutta vihdoinkin ollaan perillä nytte. Kuorma on vielä ehjänä siellä ja... Otetaan tuosta rahaa talteen ja lähdetään saveen hommiin. Ja varmaan sitten myös maksetaan tuossa velkaa vähän pois. Näin, ajetaan tänne ja... Hetkinen, jokeilla yks... Laatko jotenkään käessä valaaminen? Hetkinen. Tää nyt on käynyt. Onko se ollut se tyhjä laatikko, kun sä haluaa antaa meille pois se? No päivää. Mitä tjokke? Eikö se jää tuohon tuolle? No, viian tältä kautta. No ihan sama missä ne, onko se kuitenkin laittanut itse. Tuonne vaan käytävälle kaikki mahdollisimman nopeasti alta pois. Jokkei sitten lupaat itse tuossa siivota. Ei, milloin on tupaarit muuten? Olisi kiva tietää tälleen. Ihan by the way.
Ei oo osaa sanonut, milloin on polttarit. Ne on enäähän sit kun ne on. Noo. Nyt on vaan niinku riski tuolilta ottaa kyyvistä, koska tämä saa tonne järveen lentää kolaitos. Joo, semmonen on siellä. Meidän tonne mahu kukka sisälle ees. Mutta se ei oo meidän vikaa. Aha. Jalkapallokin tuli peliin. Ne ei mitään mikä tuolla valluu. Pojat on niinku ihan pelaamassa palloa. Se on hyvä, että liikuntaa harrastetaan. Noin. Mennään täältä päältä näin. Ei tule vahinkoja. Ne vaan kaikki. Ne ei se niin tarkkaa oo. Jokke kuitenkin niinku on raavas mies, mikä ei siivoo. Se vaan juopi ja riittää, että telkkari näkyy silloin tällöin ja kesäkalusteet pelittää, niin se on siinä. No niin, nyt kuullaan sitten mitä Jokke sanoo, onko kaikki tavarat tuotu? Hieno juttu. No niin, terve. Hei, tosi hieno juttu. No kiitos. Ajattaako olis käki? Käki? Ihmiset tommosia. Mitä käki? No. Kiitos. Hei. Ajattaako olis käki niinkö? No. Ja sitä kilkinkaan, niin mä oon lossinut. Joo, kilkiu on tässä yks pönttö. Siinä on. Iltaa jatkoa. No niin, samoin sinne vaan ja tuota, kun on tuparit, niin mä tulen käymään. Sovitaanko tälleen? Jää voi vaikka kilkua tuoda tupareihin ja grillata makkarat porukalle, niin nähdään sitten. Hyvä, se on morjens. Semmonen. Olipa Jokke tänään niinku hyvällä päällä. Kustain tässä samalla ja nyt lähdetään tässä tonne kyläkaupalle savettamaan ja kiitän kaikkia. Oli hyvä jakso. Ainakin tälleen tekijän puolesta, koska saatiin velkkaa aika paljon pois. Ja niinku muutenkin Jokkeassa kylällä se on kaikille parempi homma. Ja nyt vaan mennään rikkomaan Teimo ikkuna tähän loppuun, niin näettekö mä maksan velkkaani pois. Oho, vaan nyt Aani on tälleen ouvossa tikissä. Mene sinäkin kotiin siitä. Kuoliko se mukaan? Kuoli se. Oi, mä ite kuolen kohta. Jaahas. No, jätetään nyt tämä tähän. Kuitenkin tuota ei tulla tarvimmanko pelissä enää ollenkaan. Se on hyvä jättää tuo. Ei se nyt niin tarkkaa ole. Meillä on kuitenkin hiaa se kotipihalla. Eikö se on tuolla korjaamolla? Joo. Satsuma on täällä. Mopo on vissiin. Onko se kotona vai täällä? Joo. Eikö vaan rikkomaan se ikkuna. Aika pitkä jakso ollut kyllä tänään. Varmaan puoli tuntia. Eipä se haittaa kettää. Eihän haittaa. Oli sitä minäkin. Joo, terve vaan teillekin. Noin. Voi hyvä tähän. No nee. No ehto on möllykkä tässä. No lyhän ikkunasen lasku. Maksetaan polttoa nyt 3 tonnia. Noin, eli 2700. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Otetaan nyt pois veloista. On niinku, no tehdään vielä kerran tämä sama homma, niin meillä on sitten 5400 lyhennetty lainaa, meille jää tonni 100 noin, 1200 pyöristä niin jää velkkaa, mikä on niinku yhden kaivon veren, se on hyvä homma. Eli elämä taas hymyilee, Peräjärvellä ollaan velaton mies kohta, meillä on ikioma tietokone ja muutenkin kämppä lainassa ja jaa. Onko se Teemo? Ja joo, se on se täällä hyvä. Tui. Voi hyvä. No hyvää päivää, niin. Minulla ei perkele myyä mitään, niin kun maksanut. Minä maksan. Tui. Ja nyt te ollaan tässä rahan suhteen alkupisteessä, mutta ei haittaa. Velka oli vedetty 5,5 tonnia. Kiitos kaikille. Nähdään taas joskus. Se on morjens. Että kun on hyvä. Raatio! Paskas housusta vain!
Meillä on rauta.